Tervetuloa oppimaan suomea. Tänään käydään läpi usein käytettyjä lauseita. Oletko valmis? Aloitetaan. Kiitos. Kiitos. Kiitos, olet ystävällinen. Kiitos, olet ystävällinen. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ole hyvä. Kiitos avusta. Ole hyvä. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Ei mitään uutta. Mitä kuuluu? Ei mitään uutta. Kaikki on hyvin. Mitä kuuluu? Kaikki on hyvin. Entä sinulle? Entä sinulle? Kiitos. Kiitos. Kiitos, olet ystävällinen. Kiitos, olet ystävällinen. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ole hyvä. Kiitos avusta. Ole hyvä. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Ei mitään uutta. Mitä kuuluu? Ei mitään uutta. Kaikki on hyvin. Mitä kuuluu? Kaikki on hyvin. Entä sinulle? Entä sinulle?